Hyvä huomenta, Murusliike. Sitä olisi tiistää päivä. Tiistää päivä ja. Tänään tullaan hoitokoira. Ihanaa. Tässä ei lenkkeile mä hänen kanssa ja ajattelin käydä tuolla yskypisi tuolla pitkässä nimessä huomenna hänen kanssa. Että näin. Meinasin tehdä. Mitäs mulle kuuluu? No mulle kuuluu ihan hyvä. Meidän piti käydä vähän juttelemassa psykiatrille tai psykiatriselle sairaanhoitajalle tuolla Tikkamäellä ja ei sille mun mitään, välillä enemmän on tällaista. Tänään. Mutta palataan, viitettiin jäädään tässä. Ja hyvää päivää.